Ja sit tulee semmonen kauhea kiire, että Jumala on ihmisiä kuitenkin tulossa. Täkkiä housua jalkaa ja naamaa siistiksi. Ja sitten avaa oven ja siellä he ovat. Kaksi naista päät kallellaan. Sä et, hei. Saataisko me ihan hetkeksi tulla sun olohuoneeseen? Voitais yhdessä katsoa semmonen noin minuutin mittainen video siitä, että voiko hyviä uutisia vielä löytää. Niin en päästänyt sisään ja kaduin heti, kun mä olin sulkenut sen oven. Heti, koska mä tajusin, että tähän olisi voinut mennä niin kuin paljon hauskemminkin. Koska eihän mun olisi pitänyt, tiettäkö, mitään housuja laittaa jalkaan. Kun... mun olisi pitänyt ottaa se paitakin pois ja sanoa, että joo, peremmälle vaan. Just tossa poikien kanssa mietittiin, että mistä saatais pari daamia lisää tänne. Että... meilläkin tavallaan yksi video tuossa työn alla, että... tulitte kuin taivaan lähettäminä, joo.